Edustaja Heinonen. Arvoisa herra puhemies! Hyvät edustajakollegat ja muut täysistuntoa seuraavat! Hyvää ystävänpäivää kaikille. Edellä edustaja Simula piti hyvän puheenvuoron. Hän on itsekin metsästäjä ja tuntee hyvin tämän kokonaisuuden. Tänään meillä on käsittelyssä Tiilikkajärven kansallispuiston laajentaminen, ja en itse ole tämän kansallispuistolaajennuksen käsittelyyn eduskunnassa osallistunut. En kuulu tällä hetkellä ympäristövaliokuntaa, mutta aikanaan sain kuulua ja olla mukana tekemässä useampaa kansallispuistoa siellä. Ja jo silloin nämä metsästyskysymykset nousivat varsin vahvasti esille, ja se huoli oli tiedetty ja tunnettu. Ja minun mielestäni edustaja Simula kyllä hyvin kuvasi tätä tilannetta. Monessa paikassa riittäisi edes rajoitettu metsästysoikeus, sekin olisi jo paljon, mutta sitten kun mennään tähän täyskieltoon, niin tässä edellä kuvattiin niitä haasteita, joita tulee tapahtumaan. Muun muassa esimerkiksi eteläisessä Suomessa olevien kansallispuistojen kohdalla, jos täyskieltoon metsästyksen osalta mennään. Täyskielto siis tarkoittaisi myös sitä, että sorkkaeläinten ajot kiellettäisiin näillä alueilla. Ja itse asiassa tällä hetkellähän eduskunnan käsittelyssä on hallituksen esitys 270/2022, jossa ilman aseita kansallispuistojen alueella tehtävästä sorkkaeläinten ajosta tehtäisiin kielletty. Ja silloin näyttää siltä, että pala palalta murennetaan tätä ikiaikaista oikeutta metsästään. Ja meillä on ollut kuitenkin Suomessa monia kansallispuistoja, joissa metsästys on sallittu. Ja välillä herää sellainen tunne, että onko se ikiaikainen oikeus sitten erilainen, onko suku asunut jossain eri puolella Suomea. Jos ihmiset ovat asuneet eteläisessä Suomessa ja harrastaneet metsästystä, riistanhoitoa, niin he ovat tällä hetkellä eriarvoisessa asemassa muutamiin muihin kansallispuistoihin, joissa tätä metsästystä on sallittu. Ja nyt olen huolissani tästä hallituksen esityksestä 270/2022, joka on selkeästi tietyllä tavalla liitännäinen myös tähän tänään käsittelyssä olevaan Tiilikkajärven kansallispuiston laajentamiseen. Ja toivon, että eduskunnassa käydään vielä perusteellinen, huolellinen läpikäynti siitä, että mitä vaikutuksia sillä tulisi olemaan, jos tämä 270 hallituksen esitys tullaan hyväksymään ja metsästys jopa ajon osalta tultaisiin kieltämään. Esimerkiksi Nuuksion kansallispuistossa. Ja tässä on käynyt niin, että tätä esitystä on tämä vasemmistohallitus vienyt eteenpäin. En tiedä, missä keskusta on ollut näistä neuvotteluista. Haluan uskoa, että on ollut pois. Kerran en ole ennen nähnyt, että tämän tyyppiset esitykset ovat edenneet, jos keskustalla on ollut mahdollisuus sanoa niihin jotain. Tai sitten tässä on käynyt niin, että tämä on ollut osa jotain isompaa lehmänkauppaa, jossa metsästys on laitettu osaksi jotain isompaa kokonaisuutta. Nuuksion kansallispuistosta on kantautunut lukuisia huolestuneita yhteydenottoja, ja pahalta näyttää, että tämä esitys on menossa eteenpäin täysmetsästyskiellon osalta. Ja tässähän on käynyt niin, että lausuntokierroksen aikana ei näitä lausuntoja ole edes kattavasti otettu, eli tässä on jäänyt isolta osin tämä yksi näkökulma kokonaan huomioitta. Toivon, arvoisa puhemies, että eduskunnan ympäristövaliokunta ei edes vaalien lähestyessä hätiköiden tätä asiaa tule eteenpäin viemään, vaan ottaa mieluummin sitten aikalisän ja jättää tämänkin huonon esityksen tulevalle hallitukselle paremmin tehtäväksi. Edustaja Hopsu.